Hyvät ystävät, lämpimästi tervetuloa tähän konserttiiltaan täällä Olavin linnassa. Ei ole tullut minulle pieneen mieleen ajatella, että tällainen ilta voisi olla mahdollinen, ja silti se on. Meidän Jumalamme tekee ihmeellisiä asioita ja avaa ihmeellisiä ovia. Konserttimme alkoi iki-ihanilla Oskar Merikannon lauluilla Laula tyttö ja omenan kukat, jotka esitti meille Heli Närhi sopraano sekä Heli Ahvenainen Saaristo piano tai pianisti. Tästä on hyvä käydä eteenpäin, ja nyt haluaisin vielä varmemmaksi vakuudeksi One Way Missionin puolesta meitä tervehtää siten, että pyydän pastori Teppo Lehtomäen tänne lavalle ja kysäisen häneltä, että mitä hänen sydämeensä tämä tilanne ja tämä konsertti tänään tuo. Ole hyvä, Teppo. No niin, hyvää iltaa kaikille. Meitä on täällä suuri joukko, ja jos miettii, että mitä ajatuksia on sydämellä, niin tulee ensimmäisenä mieleen se, että me oltiin päivällä tuolla kadulla kohtaamassa ihmisiä ja kertomassa heille tätä iankaikkista evankeliumia Jeesuksesta, Kristuksesta. Ja meillä varmasti tulee tässä kauniita lauluja olemaan, mutta haluan jokaisen meidän hiljentää sydämemme sen tosiasia ääreen, että meistä jokainen on iankaikkinen ihminen, joka elää iankaikkisesti, ja Jumala otti meidät niin tosissaan, että hän lähetti oma ainosyntyisen poikansa Jeesuksen kuolemaan ristillä meidän syntiemme edestä. Ja olkoon tämän konsertin aikana sun sydämessä tämä sanoma, ja jos et vielä tunne Jeesusta, niin hän myös tänä päivänä tarjoaa tätä pelastuksen lahjaa sinulle, ja rukoile ja pyydä, että laulut ja puheenvuorot saa kaikki tähdätä siihen, että sulla voisi syntyä uskon kuuliaisuus Jeesuksen nimeä kohtaan. Kiitoksia, hyvät ystävät. Kiitoksia. Tämä lauluhan on tunnetun laulajan Elvis Preslin tunnetuksi tekemä gospel-laulu, niin myös seuraava, jota Elviksen lisäksi on laulanut myös Mahalia Jackson ja
nyt me sitten pääsemme seuraavan laulun pariin, I Believe, minä uskon. Ystävät. Se oli laulu, jossa todettiin, että uskon, että pieninkin huokaus, pieninkin heikoikin rukous kuullaan siellä jossakin. Seuraava laulu kysyy meiltä, että missä on tie?
Kiitoksia, ystävät. Seuraava laulu on jälleen englanninkielinen, ainakin osittain siinä on loppuosa suomen kielellä. You saw me crying in the chapel, näit minun itkevän kappelissa. Ne kyyneleet, joita vuoratin, eivät suinkaan olleet surun kyyneliä, vaan ne olivat ilon kyyneliä. Koska olen oppinut ymmärtämään, mitä on olla onnellinen yhdessä Herran kanssa. Crying in the chapel, the tears I shed with tears of joy. I know the meaning of contentment. Now I'm happy with the Lord. Just the plain and simple. In the chapel, just the nun on knees and pray, then your parents will be lighter, and you surely find a way. Kiitoksia. Kiitoksia. Nyt mulla on ilo kutsua tänne kaverikseni Heli Ahvena, että Heli Närhi sieltä, ja mehän tähän jatkoksi vielä yhden spirituaalin laulamme yhdessä. Nämä afroamerikkalaiset spirituaalit ovat lauluja, joita Amerikoissa tummat ihmiset orjuuden ja kaikkien ahdistusten keskellä lauloivat, ja hyvin usein se teema oli, että keinukaa taivaalliset vaunut ja ottakaa minut kyytiin. Ja niitä vaunulauluja on paljon, ja tämä laulu on myöskin yksi sellainen vaunulaulu, ja siinä pyydetään päästä
mukaan. Laulu kertoo myöskin, enkelillä oli pikkusen vaikeuksia saada pyörät pyörimään ja jotain pikku kommervenkkiäkin tapahtui tässä laulussa, mutta yhtä kaikki niissä taivaallisissa vaunuissa ei pyörät koskaan irtoa, sillä se on kestävää laatua se. Why don't you swing thou chariot, stop and let me ride? Swing thou chariot, stop and let me ride. Rock me, Lord, come and easy. I've got a home on the other side. Why don't you swing?
Nyt kun pääsimme näiden afroamerikkalaisten spirituaalien äärelle, niin yksi sellainen on vielä ohjelmassa ja tämä laulu on rukous. Kulje Jeesus kanssani. Ja koska me täällä Savonlinnan oopperalavalla tänään ollaan, niin kyllähän täällä täytyy tietysti vähän oopperamusiikkiakin olla tarjolla. Ja nyt sellaista on tulossa seuraavaksi. Saamme kuulla viulusoolon ranskalaisen säveltäjän Jules Massenet'n Thaïs-oopperasta. Tämä oopperan tarina kertoo sellaisesta kurtisaanista, kauniista, ylellisyyksien keskellä elävästä naisesta, joka kaipaakin jostain syystä jotain syvempää elämään. Ja hän tulee siihen pisteeseen, että saa kokea tällaisen taivaallisen kosketuksen, ja siihen kohtaan on sävelletty tämä viulusoolo, jossa Thaïs kohtaa Jumalan, ja nyt me pääsemme kuuntelemaan tätä kaunista viulumusiikkia.
Isa Halme tulee soittamaan meille tämän yhdessä Heli Ahvenainen Saariston kanssa. Ja tämän musiikkiesityksen jälkeen One Way Missionin toiminnanjohtaja Tapani Suonto tulee puhumaan meille. Thank you.
Arvoisa yleisö, tällä oopperalavalla on esitetty vuosikymmenten aikana monenlaista upeata musiikkia. Tänään täällä kuullaan erityisesti lauluja Jeesuksesta, hengellistä musiikkia. Miksi me haluamme laulaa tänään Jeesuksesta? Raamattu sanoo, että sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. On kaksi tapaa, joilla ihminen on etsinyt Jumalaa ja etsinyt totuutta läpi vuosisatojen. Ensimmäinen on filosofia. Monet filosofiset virtaukset kehittyivät huippuunsa juuri ennen Jeesuksen tuloa. Intialaisessa Vedanta-filosofiassa korkein löytö oli neti, joka tarkoittaa ei se. Lao Tse julisti samaan aikaan, viimeinen sana Jumalasta on hiljaisuus, ei mitään. Niin moni ajattelee tänäänkin, ei vastausta, ei todellista elämää, ei ketään. Toinen yritys oli moralismi. Korkein ja suurin ponnistus oli hebrealaisilla juuri ennen Jeesuksen tuloa. Sen lopputuloksena oli fariseus, joka sanoi, minä kiitän sinua Jumala, etten ole niin kuin nuo muut ihmiset. Jeesus sanoi tästä, ellei teidän vanhurskautenne ole paljon kallisarvoisempi kuin kirjanoppinen ja fariseusten, te ette voi päästä Jumalan valtakuntaan. Kun ihminen oli täydellisesti epäonnistunut etsiessään Jumalaa, Jumala tuli etsimään ihmistä. Jeesus tuli maan päälle. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Rakkauden sana tuli henkilöksi. Hän itse tuli johdattamaan meidät perimmäisen totuuden äärelle. Miksi tuo sana tuli siis lihaksi? Tiedätkö, että jokainen sana saa sisältönsä meidän kokemusmaailmastamme. Jos sanon sanan rakkaus, toiselle se merkitsee äidin syliä, toisille hyväksi käyttöä. Jos sanon sanan koti, toiselle se merkitsee turvallista lämmintä paikkaa, toiselle paikkaa, joka on täynnä väkivaltaa ja pelkoa. Jos sanon sanan isä, toiselle se nostaa esiin juopuneen väkivaltaisen pelottavan tyrannin, toiselle rakastavan hellivän ystävän. Kirjallisuus ei voi koskaan nousta korkeammalle kuin elämä, sillä elämä antaa sisällön kirjallisuuteen. Jos Jumala olisi antanut meille vain kirjan, jossa olisi ilmoitus siitä, mitä hän on, olisiko se täydellinen ilmoitus Jumalasta? Tuskin. Me sisällyttäisimme noihin sanoihin vain oman kokemuksemme ja se jäisi niiden tasolle. Siksi sana tuli lihaksi, jumalainen elämä tuli keskellemme ja antoi sanoille uuden merkityksen. Me katselimme hänen kirkkautansa, sen kaltaista kirkkautta kuin ainokaisella pojalla on isältä, sanoo Raamattu. Jumalan rakkaus saa aivan uuden sisällön, kun katselemme Jeesusta Golgatan ristillä, kun hän huutaa, isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Meillä jokaisella on omat traumamme elämämme matkalta, omat pelot, oma maailman kuva, oma Jumala-kuva, joka on elämän kokemusten, ympäröivän uskonnollisen maailman ja sielun vihollisen monella tavalla vääristämä. Tuo vääristymä on niin totaalinen, että ihminen pelkää ainoata isää, joka on häntä rakastanut, ainoata vapahtajaa, joka voi hänet pelastaa ja ainoata pyhää henkeä, joka voi häntä neuvoa.
kuinka sieltä traumojen ja pelkojen maailmasta voisi päästä vapauteen ja siihen totuuteen ja todellisuuteen, jossa voi kokea vapautta, rauhaa ja lepoa kalliolla, joka kestää. Sana tuli lihaksi, ilmoitus Jumalasta tuli henkilöksi. Hän on tuo ihmeellinen Jeesus, josta tänäänkin lauletaan. Korkein ilmoitus Jumalasta ei ole kirja, se on henkilö, persoona, Jeesus Kristus. Ei kukaan ole Jumalaa milloinkaan nähnyt, ainokainen poika, joka on isän helmasta, on hänet ilmoittanut. Kristinusko ei pohjimmiltaan ole oppi, vaan persoona, Jeesus Kristus. Siinä on meidän toivomme, siinä on ihmisen tulevaisuus. Kristinusko on sama kuin Jeesus Kristus. Jos otat Jeesuksen pois kristinuskosta, ei jää jäljelle mitään. Hän on koko kristinusko. Ranskassa perustettiin aikanaan uusi uskonto. Sen nimeksi tuli järjen palvonta. Haluttiin uusi sivistynyt uskonto, koska ei sanoma tuosta Kristuksesta heidän mielestään enää koskettanut nykypäivän modernia ihmistä. Mutta tuolla uskonnolla ja sen edustajilla oli yksi ongelma, ihmiset eivät tulleet heidän kirkkoonsa. Eräänä päivänä tuon kirkon pappi meni kristityn papin luokse kysymään neuvoa, mitä meidän pitäisi tehdä, että ihmiset tulisivat meidänkin kirkkoomme. Silloin tuo kristitty pappi vastasi, minun herrani ristiinnaulittiin, kuoli ja haudattiin ja nousi kolmantena päivänä kuolleesta. Menkää ja tehkää te samoin. Kristinuskon voima ja sisältö on Jeesus Kristus. Ei ole mitään kauniimpaa kuin Jeesus Kristus ristiin naulittuna meidän syntiemme sovitukseksi. Kerran eräs lähetyssaarnaaja vaelsi viidakossa edellään pieni alkuasukas poika, joka viidakkoveitsellä raivasi tietä. Lähetyssaarnaaja alkoi ihmetellä ja miettiä, että ollaankohan me eksyksissä. Ja kysyi lopulta tuolta pojalta, että onko tämä varmasti oikea tie. Silloin tuo poika vastasi, ei tämä ole tie, minä olen tie. Jeesus sanoi kerran, minä olen tie, totuus ja elämä. Me kaikki elämme omassa ongelmiemme viidakossa. Hapuilen sieltä ulos tietämättä, mistä löytyisi oikea tie. Jumala ei lähettänyt meille opaskirjaa tai karttaa, jonka mukaan me suunnistaisimme läpi elämämme ongelmien viidakon, vaan hän tuli meidän keskellemme, sana tuli lihaksi. Hän asui meidän keskellämme ja hän sanoi, että tule ja seuraa minua. Tämä Jeesus Kristus tuli kerran maailmaan juuri sinua ja minua varten, näyttääkseen meille tien elämämme kipujen ja ahdistusten keskeltä, elämämme syntien ja syyllisyyden keskeltä uuteen elämään, iankaikkiseen elämään. Ja tuo tie on hyvin yksinkertainen, hän on se tie. Sinun ja minun ei tarvitse muuta kuin lähteä seuraamaan Jeesusta. Ja hän vie meidät läpi elämämme viidakoiden perille sinne, minne me kaikki kaipaamme, taivasten valtakuntaan. Kristinuskossa on kysymys ennen kaikkea persoonasta, Jeesuksesta, Kristuksesta, josta me tänäänkin kuulemme musiikkia ja hänen seuraamisestaan. Haluan jokaista meitä rohkaista kääntymään hänen puoleensa ja niin kuin näissä lauluissa on monella tavalla sanottu, astumaan seuraamaan Jeesusta, sillä siellä ja vain siellä löytyy todellinen elämä ja ikuisuus. Aamen.